Hei, minä olen Jarkko Harakka, sarjakuvataiteilija. Minä sain hiljattain valmiiksi pitkän yli 200-sivuisen sarjakuvan, nettisarjakuvan. Se on netissä tällä hetkellä ilmaiseksi luettavissa. Se ei ole minun ensimmäinen sarjakuvajulkaisu, mutta se on minun ensimmäinen pitkä nettisarjakuva. Ja minä aloitin sen tekemisen vuonna 2014. Ensimmäinen käsikirjoitusluonnos on tehty vuonna 2014. Ensimmäinen piirrosluonnos on vuodelta 2019. Eli se on hautunut tosi paljon aluksi. Puhtaaksi piirtämisen minä aloitin vuonna 2022. Pikkuisen taaksepäin mennään. 2019 minä menin Limingan taidekouluun sarjakuvalinjalle työstämään sarjakuvaa. Tätä pitkää sarjakuvaa ja muita sarjakuvia. Mä tein myös muita sarjakuvia ohella. Tämän pitkän nettisarjakuvan julkaisemisen mä aloitin, puhtaaksi piirtämisen aloitin tammikuussa 2022 ja netissä julkaisemisen 2022 maaliskuussa. Eli sitä mukaan kun minä saan puhtaaksi piirrettyä tätä, niin mä julkaisin sitä netissä sitten. Ja minä sain tämän valmiiksi tämän puhtaaksi piirtämisen 2023 elokuussa. Ja minä sitten tarjosin tätä ystäville ja tuttaville luettavaksi tätä sarjakuvaa. Ja se sai aika vaisua palautetta. Ja monilla ei ollut aikaa lukea sitä, taikka ei ollut kiinnostusta lukea. Ja mä tulkitsin tämän sillä tavalla, että se ei ollut kovin helposti lähestyttävä siinä vaiheessa, siinä työvaiheessa. Mikä oli aika ymmärrettävää, koska minä vein sen puhtaaksi piirtämisprosessin läpi vähän silleen mulla oli semmoinen filosofia tässä, että älä tee täydellistä, vaan tee valmista. Ja se näkyy siinä lopputuloksessa. Se oli hutiloidusti tehty se ensimmäinen puhtaaksi piirtäminen. Ja se johti siihen, että sitten ihmiset ei välttämättä jaksanut sitten lukea sitä. Ja mä aloitin sitten tekemään tämmöistä jälkituotantoa sille sarjakuvalle. Ja se jälkituotantovaihe tuli valmiiksi tässä vasta eilen 2024 tammikuussa. Et se nyt alkaa olla siinä vaiheessa nyt sitten, että sitä uskaltaa lähettää kriitikoille ja arvostelijoille arvosteltavaksi. Tämä jälkituotanto, mitä minä tein tälle sarjakuvalle, oli minä parantelin puhekuplia, siellä paljon oli monessa kohdassa tekstistä ei mennä saada selvää, kun se oli niin hutiolomalla tekstattu. Huolittelin kaikki puhekuplat. Sitten minä tein piirrokseen pieniä korjauksia myös. Joitakin kohtauksia piirsin uudestaan. Dialogia parantelin. Ja monta sivua myös otin sieltä välistä pois, koska siinä oli semmoista vähän tyhjäkäyntiä jonkun verran. Se alun perin oli tämä sarjakuva 236 sivua pitkä, mutta kun mä tein tätä jälkituotantoa, niin mä saan karsittua sitten noin 10 sivua pois. Eli se on nyt lopullisena versiona se on 222 sivua. Ja toivon mukaan siinä nytten mä käyn läpi sitä nyt huolellisesti ja siinä nyt ei pitäisi olla tyhjäkäyntiä kauheasti. Se on vielä kaukana täydellisestä tämä sarjakuva kuitenkin. Ja siinä suurin tämän sarjakuvan vika on se, että siinä ei ole semmoista koukkua alussa.
mikä houkuttelisi lukemaan loppuun. Ja minun pitää oppia tekemään se koukku parempi siihen. Ja niin tämä tuskin tulee olemaan minun läpimurtosarjakuva vielä, mutta tämä on hyvä aloitus nettisarjakuvan saralla ja tämä prosessi opetti tosi paljon. Ja varsinkin se, että kun sä vaan teet ja teet, niin kyllä se alkaa muodostumaan se ilmaisu sieltä sitten. Joo, tämä on vain 222 sivua pitkä tämä sarjakuva, mutta siihen mahtuu aika paljon kaikenlaista siihen 222 sivuun. Minun piti suunnitella tätä sarjakuva varten aseita, kivääri lähinnä ja sitten gaussitykki ja granaatti ja kryoheitin, eli semmoinen jäädytysase. Haarniskat näille sotilaille piti suunnitella. Siihen minä käytin aika paljonkin aikaa. Ja siinä inspiraationa oli mitä ilmeisemmin tuo Stormtrooper-haarniska ja Starship Troopers. Ja yleensä haarniskat, mitä on olemassa. Siinä on nyt semmoinen puute jäi siihen haarniskaan, että siinä ei ole tämä lantion seutu ei ole suojattu, siinä puuttuu suojaa siitä. Mutta se nyt jäi semmoiseksi niin kuin se on. Sitten minä suunnittelin avioneuvoja, droneja, huonekaluja, vessan, robotteja erilaisia, kaikenlaisia. Sitten elefanttimyyrät ja erilaiset sen variaatiot. Planaatit, jotka on lentäviä otuksia tässä kuussa, siellä kuussa. Ja muita otuksia. No lähinnä yksi niiden lisäksi. Sieniä, sienimetsän, karanilaiset, jotka on sivilisaatio, joka oli tässä kuussa ennen kuin ihmiset tuli sinne. Tai siis karanilaisten sivilisaation jäänteitä löydetään tämän sarjakuvan edetessä. Ja karanilaisten kieli piti jonkinlainen kehittää. Ja paratiisin tuoja, semmoinen laite, joka on keskeinen juonielementti. Aluksia, avaruusalus piti suunnitella ulkoa ja sisältä vähän. Ja sitten Galaxy Lordi ja sen henkilö, tämä Galaxy Lordin tämä vartiokaarti, eli kuoleman kommandot. Aika paljon kaikenlaista, mutta kuitenkin pitää tunnustaa myös se, että aika paljon näistä jutuista, mitä tässä nyt mainittiin, niin mä suunnittelin ne tavallaan siinä samalla kun mä tein. Eli mä tavallaan piirsin, mitä ekana tuli mieleen. Muun muassa nämä sienet on suunniteltu sillä tavalla. Koska ihan kaikkea ei ole aikaa miettiä perinpohjaisesti, koska aika on rajallinen resurssi. Sarjakuvan tekijöille monesti sanotaan sitä, että tällä alalla kuullaan monesti sitä, että sarjakuvassa mielikuvitus vain on rajana. Että sinä voit toteuttaa miten tahansa suuria joukkokohtauksia, ei sulla ei tosiaan budjetti niin sanotusti vastaan siinä, mutta että on siinä, ei siinä pelkästään mielikuvitus on rajana sarjakuvan tekemisessä, vaan siinä on myös rajana tämä aika. Se on rajallinen resurssi. Että ihan kaikkea ei ole aikaa miettiä
viimeisen päälle. Ja paljon asioita, varmasti niin kuin, minun tämä kielellinen ilmaisu varmaankin jättää paljon toivomisen varaa tässä sarjakuvassa luultavasti, koska minä en ole kirjoittaja varsinaisesti. Mutta siitä nyt tuli mikä tuli. Ja jatkuvuus vaatii aika paljon työtä tätä sarjakuvaa tehdessä, varsinkin jälkituotannossa. Se, että sulla pysyy niin kuin se paketti kasassa. Sinä ei termit ei vaihdu sen tarinan aikana, tai henkilöiden käyttämä kieli ei vaihdu kamalasti tai muutu kamalasti. Sen olisi voinut ratkaista tekemällä tosi tiukka käsikirjoitus. Se olisi voinut ratkaista sen jatkuvuusongelmaa. Mutta jos sulla on semmoinen hyvin vapaa käsikirjoitus, kuvakäsikirjoitus, niin kuin mulla oli, niin siinä sitten jatkuvuus saattaa kärsiä. Mulla tämä sarjakuvassa tavoite oli leikkiä tämmöisellä kerronnan rytmillä. Sillä tavalla, että alkuun tämä sarjakuva oli tarkoitus olla seesteistä ja rauhallista, ja sitten, että se rytmi sitten kiihtyy loppuun kohti. Mulla tuli varmaan se virhe siinä, että mä tein sitä alusta liian pitkän ja seesteisen. Mutta tämä pitää korjata sitten seuraavassa sarjakuvassa. Joo, siinä varmaan niin jo yksi asia vielä oli tämä tuli mitä niin kuin tämä sarjakuvan tekeminen vähän niin kuin saa ajattelemaan. On tämä resoluutio on tärkeä asia. Ja en tarkoita resoluutiolla nyt näytön tarkkuutta, vaan yksityiskohtien määrää ja tarkkuutta. Kun mä olin puhtaaksi piirtämään tämän sarjakuvan, niin mä vähän niin kuin en ollut niin tyytyväinen sen lopputuloksiin. Mä melkein tykkäsin enemmän siitä minun käsikirjoituksesta, kuvakäsikirjoituksesta. Koska siinä mun kuvakäsikirjoituksessa oli matala resoluutio. Ja se, kun sulla on semmoinen käsikirjoitusluonnos, niin siinä sen ei ole tarkoitus olla kovin tarkka sen luonnoksen. Ja siinä ei sille yksityiskohtilla ei niin paljon väliä. Ja kun sille yksityiskohtia ei ole paljon, niin se tavallaan jättää mielikuvitukselle varaa, semmoinen luonnosmainen ilmaisu. Ja sen tähän se on tietyssä mielessä luettavampi. Ja se on ilmaisuvoimaisempi tietyssä mielessä. Mutta sitten kun sulla on resoluutio korkea, ja kun sä teet semmoista tosi yksityiskohtaista ja huoliteltua jälkeä, niin niille yksityiskohdilla on sitten väliä. Ja jos ne yksityiskohdat ei ole kohdallaan, niin lukija ärsyntyy ja saattaa jättää lukemisen kesken. Siinä mielessä semmoinen luonnosmainen ilmaisu, niin kuin Ville Rannalla on, taikka mitä näitä nyt on. Ja netissä Instagramissa on paljon tämmöisiä matalan rahoitetuluotion sarjakuvia, mitkä on hyvin, hyvin simppeliä ilmaisultaan. Ja ne toimii, koska sinun ei tarvitse tekijän ei tarvitse miettiä niitä yksityiskohtia ja näprätä niitä. Mutta jos sinä teet semmoista yksityiskohtaa jälkeen, niin se on tosi paljon työtä sitten, kun sinä yksityiskohdat pitää olla just eikä melkein tavallaan.
Joo, siinä varmaan ne ajatukset, mitä tästä nyt oli sanottavaa tällä kertaa. Kiitoksia kun katsoit ja kuuntelit tämän videon. Ja hei.